Moi! Siionin tähden esirukousmatka Israelia on suunniteltu uskoville, jotka haluaa seistä muurin aukossa esirukoilen Israelin puolesta. Me uskomme julistuksen ja esirukouksen voimaa. Ja näinä kriittisinä aikoina me haluamme nähdä Jumalan vaikuttavan ihmisten sydämiin ja aiheuttavan läpimurron maassamme monella eri tasolla. Me uskomme Israelin puolesta rukoilemisella oleva elintärkeä merkitys myös meidän oman kansakuntamme hengelliselle läpimurrolle. On tärkeää opiskella sanan perustalta, kuinka rukoilla käytännössä maittemme puolesta. Tule meidän matkalle mukaan ja koe Jumalan läsnäolo Raamatun maassa. Matkalla tapaat messianisia johtajia, osallistut syväluotaavaan Raamatun opiskeluun, ja osallistut esirukoukseen Israelin puolesta raamatullisilla paikoilla. Ja maan rajojen puolesta ja me vierailemme strategisesti tärkeillä raamatun tapahtumapaikoilla. Meillä on matka sisältää opetusta ja rukousta muun muassa Karmel-seurakunnalla Haifassa, Karmel-vuorella lisäksi. Me tehdään rukousmatkat Galilean merelle, eli Galilean järvelle, Golanin kukkuloille. Me rukoilemme siellä paikan päällä Galilean alueen puolesta, Golanin alueen puolesta. Rukousta Kyynelaaksossa, opetusta Kyynelaaksossa. Rukousta mahdollisesti Syyrian rajalla. Ja opetusta Juudean erämaassa, Jerusalemin rukoustornissa ehkä. Vanhassa kaupungissa Länsimuurilla. Öljymäellä, Jordanjoella, Galileassa, käydään Jeshuan puutarhahaudassa, Getsemanessa, Öljymäen päällä, patikoimme Ein Gedissä, mikä oli, niin kuin tiedetään, Daavidin pakopaikka aikanaan. Ja ei sovi unohtaa myöskään vapaa-aikaa. Meillä on siellä paljon vapaa-aikaa myös. Ja käymme uimassa kuolleessa meressä ja siellä Galilean järvessä. Ja meidän matkamme on 14.9.–21.9. Ja meillä on nettisivuilla tästä enemmän tietoa. Tarkemmin löydät yhteystiedot ja yksityiskohdat, muun muassa matkaohjelman ja tämän matkan taustat ja kaikki käytännön asiat sieltä. Me päivitetään tietoa sinne jatkuvasti. Osoitteesta karmelstreams.fi. Laitetaan se tähän teille näkymään. Ja Karmel C:llä, eli karmelstreams.fi. Ja sieltä löytyy yhteystiedot. Jasminan yhteystiedot. Kenelle voi ilmoittautua matkaan mukaan. Ja hinnat ja kaikki ajantasaiset, jatkuvasti päivitettävät tiedot muun muassa koronatilanteesta. Eli seuratkaa näitä nettisivuja ja ottakaa itsellenne ylös ne puhelinnumerot ja sähköpostit sieltä, niin pääsette mukaan unohtumattomalle, elämää muuttavalle matkalle. Matkajohtajana toimii Haifassa asuva raamatuopettaja Andrei Teplinski. Eli hän on siellä Israelissa Karmel-vuorella sijaitsevan Karmel Streams-järjestön perustaja. Ja tämän järjestön päätavoitteena on luoda ja vahvistaa yhteyttä Israelissa olevien Jeesuksen uskovien messiaanisten juutalaisten ja messiaan maailmanlaajuisen seurakunnan välillä. Ja ennen kaikkea hänellä on sydämellään Suomi ja Suomen uskovat ja siltojen rakentaminen meidän kanssa. Käykää ihmeessä katsomassa siellä sivuilla lisätietoja tästä matkasta. Kiitos.